Terve. Tässä on kuva vanhalta Pateniemen sahan alueelta, jota ollaan muuttamassa asuinalueeksi. Pateniemen saha on perustettu 1873 ja suljettu 1990. Takana näkyvä kukkula on vanha kaatopaikka, jonka päälle on kerätty noita pilaantuneita maita tuosta entisen sahan alueella. Vieressä on vielä jäljellä tuota vanhaa asfalttikenttää, jossa on varastoitu niitä puita ja lautoja. Tässä näkyy tätä Oulun edusta merialuetta ja tuolla kaukana siitä haellut. Tässä lähimpänä tuo iso saari on Kraaselin saari ja se on melkein kiinni tuossa mantereessa kellonkohan. Vanhat proomut on upotettu tuonne aallonmurtajaksi suojaamaan tuota satamaa. Pikkuhiljaa tähän vaihdettujen maiden päälle on laitettu rakentaa uusia taloja. Vanha puusatama on korjattu pienvenesatamaksi. Kesällä 21 vielä osa noista maitten vaihdosta oli kesken ja näkyy tuolla taustalla nuo kuopat, mistä ne pilaantuneet maat on kaivettu pois. Tässä lopussa on valokuvia sitten aikaisemmilta vuodilta. Tässä on 2004 on nuo rakennukset purettu pois. 2014 noita pilaantuneita maita on jo poistettu pari metriä syvyydeltä. Kun sitä mäkiä korotetaan noilla täyttömailla. Tässä syksyllä 2016 näkyy, kun näitä maita on kaivettu tuolta merenpinnan alapuolelta ja se on tuo vesi täyttänyt nuo alta. Kesällä nuo maanvaihdot on tuossa eteläosassa tehty valmiiksi. Kadut myöskin alkaa olla valmiina.